Täällä Miguel López Jyväskylässä ja tämä on La Taverna de Miguel kanava, joka toivottavasti te tilatte tämä kanava, se on ilmainen asia. Täällä tulee mun mielestä välillä hyviä juttuja, vaikka itse on se, joka puhuu täällä. No, meidän tämän päivän lyhyt luento on, oikeasti se on osa niitä kulttuurivälisen viestintäluentoja, mitä mä oon pitänyt jo vuodesta. Oliko se 95-96, eli kyllä monta vuotta sitten mä aloitin tämän pitämään. Ja pieni vähän niin kuin voi sanoa taustana tästä asiantuntemus on se, että mä oon pitänyt kulttuurivälisen viestintäluentoja monessa eri paikassa. Ei vain yliopiston taso, mutta firmoille ja erilaisia. Sanoisin ihmisiä, joka, tai organisaatio, joka ovat tilanneet tämän tyyppisiä koulutus. Okay. Ja tämä, niin kuin sanoin, alkoi meidän yliopistossa, Jyväskylän yliopisto, silloin 90-luvulla puolivälissä. Silloin, kun meillä oli professori Lisa Salo-Lee ja minä, meillä oli semmoinen televisiokoulutusohjelma nimeltä Me ja Muut, joka voi olla, että se nimi nykyään ei ole kovinkaan sopiva, mutta se oli se nimi Me ja Muut. Ja siellä oli niin kuin 6 jaksoa. Se oli tämmöisiä, siihen aikaan oli tämä koulutusohjelma, joka ne tuli aamutelevisiossa muistaakseni. Ja no, tämä oli semmoinen sarja, joka oli mun mielestä 6 jaksoa. Ja sillä, se on sillä, että Lisa Saloli ja minä, me keskustelimme tästä kulttuurivälisen viestintäasiat ja käsitteitä ja semmoista. Ja, mutta täytyy kyllä sanoakin, että tietysti se oli professori Saloli oikeasti sen päähenkilö. Minä olen vaan sen kanssa, vähän niin kuin vieras, kenen kanssa hän puhui joka päivä. Tämä nauhoitettiin täällä Jyväskylässä silloin, kun viestintätieteen laitos sijaitsi täällä Tourulassa, eli se on monta vuotta sitten. Ajattelkaa, mikä se on, 4. vuosisata yli. No, se ohjelma oli kuitenkin aika erikoisita, että se oli ensimmäinen ohjelma tämän tyyppisiä, joka oli tehty, mä voin sanoa jopa Euroopassa, se oli Pohjoismainen ensimmäinen, ja vielä sen lisäksi, kyllä sen jälkeen tämä kehittyi tietysti professori Saloli ansiolla sille, että meillä täällä Jyväskylässä tuli sitten nämä yliopiston tasoisen koulutus liittyen nimenomaan kulttuurivälisen viestintään. No, ne 2 asiaa, mitä me puhumme tänään, on stereotypöintiin ja yleistämisen ero, eli nämä 2 asiaa. Mun täytyy sanoa aika vaikea sana, espanjankielisenä kun minä olen, tämä sana stereotypioinnin ja yleistämisen ero, eli nämä 2 sanaa, ne tärkeä asia, stereotypia ja yleistäminen, on aika vaikea sanoa suomeksi, mutta noin se on. Ensimmäinen asia, mitä mä suosittelen, on se, että te käytte sinä tuohon Wikipedia. Se on aina hyvä, se Wikipedia. Eli tässä verkossa, sanon Wikipedia, voi olla tietysti joku toinen, mutta tämän tyyppisiä, missä te voitte etsiä siellä, mitä tarkoittaa, tai mitä siellä kirjoitetaan, stereotyyppi. Eli kirjoitakaa siellä stereotyyppi, siellä on artikkeli. Joka on hyvin lyhyt suomeksi, mutta aika hyvä. No, täällä vielä sanotaan, että täällä lukee, yleisiä stereotyyppejä ovat esimerkiksi tyhmä nainen tai donitse ja ahmiva poliisi. Täällä on semmoinen stereotyyppisiä niin kuin, juttuja. Ja, no, semmoinen mitä. Ja stereotyypiä, tälläkin sanotaan, ovat myös suosituja vitsien aiheita. Tämä on semmoinen. Mutta, ja se toinen, no, ennen kuin menen sinne varsinainen asia, se on se yleistys, etsikä sitten yleistys sitten. Ja siellä myös kerrotaan, mikä se on, ja sitten te tietää, että tämä yleistäminenkin on
joskus sekoitetaan se, mitä on stereotyypia ja yleistys. Ne on kaksi eri asiaa. No. Ja miksi tämä on tärkeää? Miksi mä puhun tästä asiasta? No, koska huomaan, että etenkin sosiaalimediassa tulee ihan selvästi esille, että ihmisillä on, monella on, aika yksinkertainen kuva maailmasta. Siis toisin sanoen, aika usein heidän maailmankuva, ja joskus, mä pitäisi sanoa itsekin, meille tulee kaikille käymään tähän virhe, että ajatellaan ne asia stereotyypillinen tavalla, ja myös yleistäminen asiat. Ja tämä aiheuttaa tietysti aika suuria ongelmaa, kun kysymys on viestintä ylipäänsä. Nyt ei ole kysymys kulttuurivälisen viestintä, mutta erityyppisiä siis viestintä, joka muuten mä suosittelen myös, että käytämme suomeksi sana kommunikaatio. Ei ole ihan sama viestintä ja kommunikaatio minun oman näkökulmasta tietysti, voitte olla eri mieltä, mutta minun mielestä, kun kaksi ihmiset ovat keskustelemassa, siis kommunikaatio syntyy silloin, kun A ja B, ne molemmat ihmiset, ne löytää semmoinen yhteistila, mitä sitten ne rakentaa se diskurssi, se keskustelu. Silloin, kun on viestintä, se tuntuu, vai tiedän, että myös tämä on, ei välttämättä noin kaikki sanoisi, mutta se tuntuu ainakin, että viestintä on enemmän yksisuuntainen, niin kuin A kerro B ja B kerro A, mutta ei varsinainen niin kuin kommunikaatio. Mutta ihan sama. Se pointti on se, että nämä stereotypointiajattelu on aika ongelmallinen, koska toisaalta, ja tästä on se pointti tässä, toisaalta se on aika looginen. Se on looginen. Kuvitelkaa tämä esimerkki nyt, mietikää tämä asia. Mä kerron teille, että on tulossa, että, ja tämä on oikeasti oikein elämä esimerkiksi, mä olin pitämässä minun latinalais-amerikan opinnot sarja ja sitten minulle on tulossa vieras, Meksikon sudilähetystö. Ja tämä henkilö, joka oli tulossa meille tänne yliopistoon puhumaan, hänen aihe oli Meksikon talous 20-luvulla. Se oli, no, 20-luvulla, se huomaa, että se oli aika vanha kauan sitten, mutta kuitenkin se Meksikon talous. Ei ollut niin kuin tällä hetkellä, se oli semmoinen historia juttu. Ja sitten tämä henkilö, kun mä kerron opiskelijoille, että on tulossa ensi viikon tai pari viikon päästä on tulossa joku Meksiko suurilähetystö meille tänne Jyväskylään ja järjestän sille semmoinen pieni vastaanotto ja kaikki nämä sen perusprotokolaasia. Tässä tapauksessa oli kahvia pulla, mutta kuitenkin. Ja hän pitää meille luento. Sitten kävi ilme, että minä sanoin noin, kun mä itse en ollut varma, kuka oli tulossa sieltä. So, mä en käytänyt espanjaksi, en sanonut, että onko se mies vai näin. Että tietää, espanjaksi on tämä, nämä maskuliini ja feminiini, eli si yo digo, jos minä sanon, si yo digo, toi oli espanja. Jos minä sanon, että on tulossa joku henkilö, bla bla, ja hän, ja silloin kun sanon hän, sanon ella, se oli sitten nainen, ja sanon el, se on mies. Mä en sanonut, koska mä en ollut varma, se mä sanon, joku henkilö on tulossa, ja valtasi tämä pronominen. No, kuitenkin opiskelijoille, no, täytyy sanoa, ne olivat vähän yllättyneitä, että se henkilö, joka tuli puhumaan, oli nainen. Ja joku voi ajatella, no, mikä ihme siellä on, että se on nainen. No, mutta ei se ollut vaan se, että se oli nainen. Se oli semmoinen vaalea nainen, semmoinen pitkä vaalea meksikolainen nainen. No, meksikolainen vaalea pitkä, meksikolainen. Eli silloin, kun hän piti sen luento, hän piti sen espanjaksi, silloin on erittäin vahva tämä kaunis meksikolainen aksentti. No. Se juttu tuli siitä, että sitten ne opiskelijat, joku rohkeasi mulle sanomaan, että hän odotti, että se olisi ollut mies, joka tulee. Hän ei puhunut ulkonäöstä, mutta että se olisi ollut mies. Mä kysyin, no miksi, mutta vaikka mä tiesin kuitenkin. No sitten hän sanoi, no yleensä kun on tämmöisiä talousasiat ja
talousasiantuntija, niin aika usein hänen kokemuksena nuori opiskelija on se, että ne on miehiä. Jos hän odotti, että se, joka tulee puhumaan, on mies. Mutta vielä sen lisäksi sitten hän toi esille sen henkilön ulkonäköinen, että hän odotti, että se on mies ja se on meksikolainen näköinen. Minä kysyin, että okei, nyt mietitään, mikä on meksikolainen näköinen. Ja sitten tietysti hän ajattelee semmoinen, ja me ajattelemme yhdessä siellä, että se on semmoinen mies, joka ei ole kovinkaan pitkä, vähän niin kuin minä. Se on semmoinen vähän niin kuin tukeva. Ja varmaan kertaan talousasiat. Sillä on ravaatti ja kaikki, semmoinen vähän niin kuin pukeutunut, vähän niin kuin talouspankki, maailman tyypi. Ja tumma hiuksinen. No. Me voimme jopa lisätä, että hänellä on vikset. Tietysti me emme mennyt niin pitkälle, että sillä on sombrero ja pari pysy. No ei tietysti. Mutta tietysti, se oli vähän niin kuin se idea, niin kuin mitä voisi kuvitella, että minkä näköinen se on. Tämä tietysti ei ole, ei voi se koita, kun tämä ajatellaan tällä tavalla, että se on jotain väärin. Ei se väärin ole, se ei ole kovin sivistynyt tapa ajatella, mutta ei, tai sivistynyt, sanoisin, jos sä sanoo siitä, sitten se ei ole kovinkaan sivistynyt. Jos sä mietit, että sun sisällä, no olko sitten. Ja tarkoitan, koska on selvää, että on totta ja pitäisi paikansa, että jos joku tulee puhumaan, jos me kutsumme joku jostakin puhumaan talousasiasta, latinalais-amerikan talous, tässä tapauksessa 20-luvulla talous, meksikolainen, kyllä on suuri mahdollisuus, se on mies. Ei ole väärin, kun ajattelee, että se on todennäköisesti mies. Me emme tiedä, kuka oli tulossa, jos muistakaa, että se vaan tuli joku, se oli siitä, ne lähdetään aina joku sieltä. Eli me emme tiedä edes nimiä, mikä. Eli se olisi vähän suuntaan antava. Mutta sen lisäksi, että se on ton näköinen, semmoinen vähän tumahko, tumma hiukse ja semmoinen kovinkaan pitkä, pikkusen tukeva. No, se on myös suuri mahdollisuus, kun kysymys on Meksiko ja Latinalais-Amerika. Mä tiedän, että tämä kuulostaa tosi, tosi pahalta. Siis sillä tavalla. Mutta on suuri mahdollisuus, on mahdollisuus niin kuin veikka, että se ainakin ei ole kovinkaan pitkä ja sillä on tumma hiukse. No? Tämä on se. Eli onko tämä väärin? Pitäisikö tulla sellainen syyllinen olo, että minä joku ajattelen tällä tavalla, tällä stereotypöin niin kuin maailma ja sanoin, että se on noin. No ei se noin, ei se niin väärin ole. Se on vähän niin kuin, se perustuu oikeasti tieto. Ei me voi toimia tuolla tavalla meidän maailmassa, siis sillä tavalla, että nyt me luokitemme ne ihmisiä tällä tavalla, mutta se on hyvin normaali ajattelutapa. Jos mä sanon esimerkiksi, että teidän tytär, no kuvitelkaa, teillä on tytär, no, ja hänellä on uusi poikaystävä, ja tämä poikaystävä on Jamaikasta. No, kyllä ennen kuin sanaa tämä poikaystävä, kyllä sä kuvittelet vähän, kun te ajattelet, se on semmoinen jamaikalainen. Tietysti ei valtamatta ole se rastamaan, vaan semmoinen kuin Bob Marley. Mulla on tuossa kuva Bob Marleysta. Mutta kuitenkin on suuri mahdollisuus, hän on musta esimerkiksi. Ja aika pitkä tyyppi ja semmoinen on semmoinen, että no, mikä se on noin. Ja noin me toimii monessa asiasta. Noin se toimii. Mutta se ongelma on, ja tämä on se toinen osa, se on tämä yleistys ja nimenomaan meidän sana tässä, mitä mä tuossa yleistämisen. Eli tämä, me olemme stereotyypinen, stereotypioinnin ja yleistämisen ero. Tämä yleistäminen on se ongelma. On se, että jotenkin sä oot sisällä aivan varma, että joku pitäisi olla ton näköinen. Ei vain siitä, tai pitäisi käytäytyä tietyllä tavalla sinun yleistäminen näkökulman mukaan. Mä kerron tästä niin kuin itse niin kuin oma esimerkki, oma elämä. Oikeasti silloin opettajana, minä voi olla välillä hajamielinen tyypinen ja siitä minun historiassa olen ollut aina välillä unohtu asian ja välillä en tiedä, että mulla oli toi kokous tai tämmöisiä, mutta se totuus on,
että mä oon äärimmäinen täsmällinen ihminen. Ja jos joku teistä on ollut minun luennoilla ja tunnilla, kyllä te tiedätte, että ne alkaa aina se aika, mitä on sovittu. Ja pyrin aina, että ei ne mene ikinä yli se aika. No, tää on semmoinen, se on. Ja tietysti mä oon Venezuelasta. Eli voiko joku voi ajatella, että no, se on venezuelalainen, eli se aikakäsitys on pikkusen erilainen ja se on aina mañana-tyypi. No, totta se voi olla, kyllä, jos te menette sinne Venezuela, tai nyt mä sanon Latinalais-Amerikan monessa paikassa, on selvä, että monet asiat toimivat noin, että ne asiat ei ne tule tehty tai alkava se aika, mitä on sovittu. Mutta ei ole reilu, että joku ajattelee, että se henkilö, se venezuelalainen henkilo, se latinalais-amerikkalainen henkilo, on varma noin ja kuuluu niin kuin hänen kulttuuri olla noin. Eli olla myöhässä esimerkiksi. No, se ei ole, koska jokaisella henkilö on oma historia ja oma tapa toimia. Voi olla, että ei oteta tämä huomio esimerkiksi, että esimerkiksi minä olen asunut Suomessa suuri osa minun elämässä, eli voi sanoa, että mä jonkinlainen oppinut, voi sanoa niin, toimimaan niin kuin Suomen tava. Se on, miten ne asiat toimii täällä Suomessa. Ja muuten yhden asia. Silloin kun sanoin, että joku luento alkaa ja loppuu tietyn aika, kyllä ne on yleensä, tietysti se on se opetustuntiaika, sillä on joku 45 minuuttia tai puolitoista tuntia tai joku luento, joka voi olla sovittu, että se on 60 minuuttia. Nämä videot, mitä mä täällä teen, nämä on semmoinen keskustelu, tämä on lataverna. Eli täällä ei ole mitään sovittu, mihin aikaan ne loppuu. Sen takia ne on yleensä vähän pitkä, kun mä inspiroin. Mä oon baarissa, tämä on lataverna. Eli alkaa nyt ajatella sitä, ai niin, mutta nämä on liian pitkä. No on pitkä, koska se on noin. Se on tämä, tavernassa, baarissa. Meillä ei ole mikään nyt valomerkki. Loppu, no ei ole. Olisi hyvä, mutta ei ole. No, sitten, että sitä, että ajattelen automaattisesti, että joku henkilö on sillä on tietty tapa olla, toimia, elää, koska te joku olettaa kerta, hän on jostakin kotoisin, eli se pitäisi olla noin, tai hän on mies, tai hän on nainen, tai hän on homo, gay, lesbo, mitä vaan, trans, ja sitten me ajattelemme, no se on varmaan, se tapa olla on semmoinen, se tapa reagoida, tai ymmärtää se maailma on tietyllä tavalla. No tämä ei ole, me emme voi yleistä, tämä ei ole oikein, se on väärin. Mutta tietysti, mitä tapahtuu on se, että virheellisesti me käytämme ne stereotypoinnin, joka on hyvin looginen, vaikka ei hyvä, mutta sillä on looginen perä, ja sitten me se stereotypointi muodostuu siitä semmoinen se yleistäminen. Tämä on se tärkeä asia tässä. Ja mä suosittelen sitten teille, että te teette semmoinen pieni harjoitus tässä teidän omassa päässä, että te huomaatte, miten tämä asia toimii. No esimerkiksi, ei kauan sitten minä kirjoitin, ja mä kerron, mikä se harjoitus on, mä kirjoitin juttuun, liittyy siihen, no tämä meidän pääministeri ja se juhliminen ja sitä. No sitten mä kerron sillä, että mä vähän kritisoin vahvasti ne seura, mitä pääministerillä on. No, semmoista se on. Ja mä vähän niin kuin haukun tämmöisiä seura ja sanon, että ne on sitä ja tuotta ja ne vain etsi julkisuutta ja ne on pinnallisia ja kaikki näisiä. No, sitten tietysti sitä tulee mieleen, että hei Miguel, miksi sä puhut noin? Miksi sä päätät, että no, koska ne on nuoria? Koska ne on, en mä tiedä, taiteilija, en mä tiedä, siis semmoinen, että, mutta kun jos sitä kysytään, sekin osoita sitä henkilö, joka kysyy, että se ajattelee myös stereotypointin tavalla, sillä, joka se on looginen,
sillä, että ai niin varmaan toi Miguel ajattele, koska ne on nuori, eli nämä Julia ovat nuori, eli sen takia ne on yksinkertaisia ja vähän niin kuin tyhmä ja tämmöisiä. No ei se noin on minun tapauksessa, mutta ymmärrän se ajatella, se on hyvin looginen, että noin ajatella. Se on hyvin looginen, että noin ajatella. Mutta kuten huomaatte, se, kun esitetään myös se kysymys, siinä tulee esille myös, mitä se kysyjä ajattelee. Mietikää tämä asia, että jos mä sanon, siellä on joku ryöstä jossakin, no, on joku rosvo, no, tai joku huume, henkilö, joka myy huumeita ja sitä paha huumeita, huono huumeita, niin kuin kunnon huumeita. Ja sitten mä sanon taas, kun joskus pitää puhua kannavista, ja silloin mun pitää puhua vähän eri sävyä kuin tämä. Mutta kuitenkin sitä, niin kuin kunnon heroiini, joten paha. Ja sitten me kuvittelemme se henkilö, minkä näköinen se on. Ja sä oot jossakin, ja minkä näköinen se on tämä huumedealeri. Okei, siinä yleensä me voi kuvitella minkä näköisiä vaan, täällä ei ole ongelmia. Mutta nyt mä esitin ja sanon, ai niin! Oliko tämä, miksi sä sanoo sitä huumedealerista, koska se on latinalais-amerikalainen? Ja sitten se kysymys, joku kysyi noin, se sisältää se idea, että se kysyjä on sitä mieltä, että on todennäköisesti, tai joku ajattelee, että se on huumedealeri, koska se on latinalais-amerikalainen. Huomaatko sä juttut? Mä en tiedä, pystynkö mä tajuaako te, mitä mä tässä ajan, miten tulee se asia. Että se itse se kysymys on jo osa tämä stereotypointinäkökulma. Tämä yleistäminen näkökulma. Se yleistäminen on se ongelma. Nyt tulee se asia. Mennään sinne Barcelona, Espanja ja Madrid. Ja sitten te olette kävelemässä siellä kadulla ja te näette joku henkilö diilamassa huume. Ne on yleensä vähän kevyempiä huume kuin toi heroiini, mutta kuitenkin, olko. Ja jos ajattelet, että minkä näköinen se on se henkilö, minkä näköinen se on suuri mahdollisuus, että se on ton näköinen, mitä te kuvittelet. Ja ajattele, miten riski tämä koko juttu on. Mutta se selitys, miksi se on noin, Ei ole siitä, että se on joku latinalais-amerikalainen tai morokalainen, joka se on hyvin tyypillinen siellä Espanjassa, tai romani. Ja myös tietysti sitä on se espanjalaisen suuri osa, mutta että on mahdollisuus ja se on suuri, että se on. Mistä se kysymys on se, että on olemassa se stereotyyppi, että noin se on ja todennäköisesti pitäisi paikansa, mutta se kysymys on se, miksi? Miksi se on noin? Miksi? Sitten tulee esille, tämä mä en avase enempää, mutta miksi joku henkilö joutui tekemään tämän tyyppisiä töitä kadulla? Mikä on se syy, joka vie tämä henkilö siihen toimintaan? Huomaatko, että nyt se näkökulma on jo vähän erilainen. Nyt me huomaa asia, joka voi olla sosiaaliero, syrjintää, hyvin vähän mahdollisuuksia integroida yhteiskunta normaalisti. Se, että ne karsi rasismi esimerkiksi, että he karsivat sinne joutu sitten tämän tyyppisen hommin. Että niille ei anneta mahdollisuus. Mistä sitten se on tullut? Se on tullut muualta. Miksi se on lähtenyt sieltä? Mitä on tapahtunut se omassa yhteiskunnassa, että hän joutuu lähtemään? Siis nämä asiat on, se pitäisi aina ajatella vähän niin kuin syvemmällä tavalla. Mutta se tavallinen elämä on noin. Ja mä kerron teille, että mä äsken sitten tämä yksi pieni harjoitus ja nyt lopetan. Mietikää seuraava tämä. Siis, ja katso, mikä se olisi teidän vastaus tähän kysymykseen, että tämä tapahtuu. Tämä, me puhumme silloin tämä keisi. Ja tämä on se keisi. Minä kerron, että Afrikassa
otetaan vaikka Nigeriassa, otetaan Nigeria, Lagos, Nigeria. Ja Nigeriassa on kävelemässä kaksi ulkomaalaiset. Ne on kaksi ulkomaalaiset. Ne on kävelemässä siellä, kaksi ulkomaalaiset. Ja nämä kaksi ulkomaalaiset on mies ja naiset. Ja ihan selvästi nämä kaksi ulkomaalaiset on vähän turistit, mutta kuitenkin etenkin ne on ulkomaalaiset. Ja ne on siellä kävelemässä siellä, vaikka Lagos kaupungissa. Sitten mä kysyn teiltä, minkä näköisiä ne on nämä kaksi mies ja naisen ulkomaalaisia, joka ne on siellä kävelemässä Nigeriassa Lagos kaupungilla, siellä keskustassa. Mietikö? Voi pistää pausi nyt ja voi miettiä ja kerro mulle, minkä näköinen on se näköinen ja minkä näköinen on se mies. Hyvä. Nyt se, kun tämä kokemus olen tehnyt, tämä koe olen tehnyt tunnilla monessa, monta kertaa eri luennolla. Kyllä aika usein tulee semmoinen perus, koska mä käytän sen, että on mahdollisuus, on turisti, tämä vie sitten se idea sinne, että ne on kaksi valkolaiset, tukevat, amerikkalaisen jenkinäköisiä porukka, joilla on shortsit, pikkusen hikisiä, se ukko on värikäs, vähän niin kuin hawaiialainen paita, naisilla on myös hattu, semmoinen kaki, ruskea hattu ja kaikki, ja ne on tämän näköisiä. Mutta se totuus on se, kun kysymys on Nigeria, suurin mahdollisuus, että se ulkomaalainen, joka on siellä jopa turistina, suurin mahdollisuus on, että se on joku, joka on muualta Afrikasta. Ja myös, koska Nigeria on hirveästi ulkomaalaisia, sillä on monta eri syytä, sitä voitte kuvitella, että on taloustilanne ja vaikka mitä, immigraatio ja kaikki, mutta että todennäköisesti nämä turistit, tämä pariskunta on yksi mies ja nainen, ne on molemmat musta. Laitetaan tämä ulkonäköinen, no, ne on musta, no, ne on musta. Kaksi musta turisti siellä. No. Ja mä tiedän, että suomeksi meillä on vähän niin kuin aina herkkä vielä, mutta tämä on se amerikkalainen jenkin, vähän niin kuin pelkko, ota esimerkiksi on musta ja valkoisia, kaikki nämä vähän niin kuin, oh, semmoisia rasistia. No, mutta se auttaa tässä vähän niin kuin miettimään, hahmottamaan asioita. Mä kerron vielä yksi, ja tämä on viimeinen. Mietikään tämä, siis vaikka tämä tarina, miten se oli? Se oli siitä, että on yksi mies, yksi vanha, erittäin ruma, haiseva, paha mies kuoli. Ja hän kuoli. Ja sitten hän pääsi johonkin eteerialueelle, eli kuoleman jälkeen tuonella, no, kuoleman jälkeen johonkin paikka. Ja kun hän menee sinne tähän paikkaan, tämä kuvottava ihminen pahis. Kun hän menee sinne, se paikka, missä hän on, wow, miten hieno. Siellä on täynnä niitä kauniita naisia. Hän voi niin kuin, sen sikamainen mielikuvitus niin kuin, toteuttaa tässä paikassa. Hän on sillä, että välillä hän istuu jossakin ja sen sylissä on nainen, joka silittää sen likaiset hiukset ja kaikki. Ja sitten se kysymys on, että se mies itse sanoo, wow, tämä on varmaan taivas. No me tiedä, mitä mä ajattelen, taivas on verrattuna helvetti. Tämä on varmaan taivas. Ja sitten tulee joku ääni sanoo, että tämä ei ole taivas. Tämä ei ole taivas. Tämä on helvetti, mutta naiselle. Huomaatko tällaisen jutun? Ja me näemme aina ne asiat niin kuin, vähän niin kuin joku vie, niin kuin joku tarina, niin kuin tässä mä olin kertomassa. Ja sitten me unohdamme se toinen näkökulma. Eli kyllä tämä paikka oli helvetti, mutta tietysti naiselle.
joka joutui palvelemaan tämä ärsyttävä, likainen, haiseva, paha henkilö. Joku voi kysyä, no miksi jos tämä on paha, missä tulee hänen rangaistus? No se juttu se, että tällaisen rangaistus on tullut niille naisille. Tämä on tarina, mutta ne on ne, joka on. Ne on, joka on siellä, se on se helveti. Se on helvetin naisille. No, semmoista. Tämä on tämän tyyppisiä, varmaan muistan, että joskus oli muoti tämä lateral thinking. No, tämän tyyppisiä leikin on kivoja. Mutta muistakaa, stereotypoinnin ja ylistämisen ero. Stereotypointi on tietysti, stereotypia on pikkusen vähän niin kuin looginen, ei hyvä, mutta sillä on jokin looginen perä ja pitäisi vielä syvemmälle, miksi ne on noin. Se on tärkeä asia. Ja sitten ylistämisen on tietysti se, joka on väärin. Jos te sanotte, kaikki romaanit ovat noin, kaikki venezuelalaiset ovat noin, tai sitten te etsitte koko ajan, muista kun kerrosi tarina, että onko Miguel myöhässä tunnilla tai ei. Jos esimerkiksi käy niin, että mä oon aina ollut ajoissa, mutta olen kerran myöhässä, aina tulee olemaan joku, joka sitten se vahvistaa se stereotypointin kuva tai se ylistäminen tässä tapauksessa. No niin, tietysti se on myöhässä, kun on venezuelalainen. Ja kaikki ne muut asiat, mitä hän on tehnyt, että minä tässä tapauksessa on tullut ajoissa, sitä ei lasketa. Tämä ei ole mikään trauma mulla on, niin ihan sama vain kerrotaan esimerkiksi niin kuin itsestäni, koska se on aina hyvä käyttää oma esimerkki, liittyy oma elämä. No, semmoista. Tämä oli se. Tämä oli semmoinen pieni tarina, mutta toivottavasti tämä, te ajattelee vähän näistä asiasta ja huomaatte, että kun käytämme sosiaalimedia, ja joku heitä mielipiteet, ne on yksikertaisia ihmisiä monta kertaa, joka ne ei ole tottuneet ajattelemaan paljon ja pohdiskelemaan ne asiat. Ja sitten heidän maailmankuva on hyvin semmoinen, että ne yleistä kaikki ne asiat. Pieni asia ennen kuin lopetan. Aina se yli. Me, ulkomaalaiset, joka me emme tykkää, että meitä stereotypoidaan tai yleistä, ennen kuin meidän käytäntö. Me käytämme kyllä aika usein meidän kulttuurikortti esille. Esimerkiksi. Nyt mä sanon, no, on myöhässä, mutta se kuuluu vähän mun kulttuuri. Kaikki naura, ha ha ha. Ja se on se, ja mä oon pelastettu, vaikka mä olin myöhässä. Huomaatko, tää juttu, tää on mielenkiintoisia asia. Se on mitä mä kutsun aina, se kulttuurikortti. Se on mun kulttuuri, hei. En mä halua, että te ajattelet, että kaikki me olemme sama. Mutta silloin kun minä tarvitsen, se on mun kulttuuri, hei. No niin, mutta se on. Kiitos kärsivällisyydestä ja palataan sitten seuraava miniluento, koska vaikka kuinka pitkä tämä oli miniluento. Hei hei!